Tykkään laittaa tällaista meikkiä. Elikkä tästä mä tykkään tästä väristä, punaisesta väristä. Ja näin. Elikkä kiitos kun katsotte meikki-videon. Ootte ihania, ootte fanit. Ja vähän meikki-videota. Elikkä tässä on tämmösiä. Elikkä mä laitan ripsiväriä. Elikkä tässä mä tykkään meikata ripsiväreillä yleensä. Ja sitten tommoseen meikata. Siinä mä tykkään käyttää tällaista huulikiiltoa. Elikkä tätä laitetaan huuliin. Elikkä noin. Sitten mä tykkään käyttää tällaista. Elikkä tämä laitetaan tuohon. Noin. Ja sitten tämä tuohon. Sitten mä tykkään käyttää luomiväriä. Elikkä